Moikka kaikille! Tänään mä oon pitkästä aikaa DIY-videon parissa ja mä oon tosi innoissaan tästä reseptistä, nimittäin mä aion näyttää teille jäätelöburgerin ohjeen. Ja tää video on tehty yhteistyössä Pingviinin kanssa, eli mä käytän tässä videossa Pingviinin litran jäätelöitä. Maut, jotka mä valitsin, oli salmiakki, hedelmäkarkki sekä mansikka, eli ne 3 tulee näkymään noissa jäätelöburgereissa, mitkä mä valmistan tällä videolla. Ja mä yhdistin jokaiseen makuun myös vähän eri täytteet, eli tässä on ns. Niin kuin 3 eri versiota tosta. Ja totta kai näihin voi keksiä ihan mitä vaan muitakin täytteitä, että siinä on vaan mielikuvitusrajana, mutta mä valitsin nytten tämmöset, mitkä te ihan kohta näette. Jos ette vielä tiennyt, niin Pingviinin jäätelöt valmistetaan siis Suomessa Hämeenlinnan lähellä olevassa Turengin tehtaassa. Ja mun mielestä on aina plussaa, jos tuotteet on kotimaisia. Lisää tämmösiä helppoja jäätelöherkkureseptejä löytyy Pingviinin sivuilta. Mä linkkaan ne tonne alapuolelle. Muistakaa ihmeessä käydä tsekkaamassa tämän videon jälkeen. Mä oon itekin löytänyt sieltä tosi paljon semmosia kivoja reseptejä, mitä mä haluan ehdottomasti kokeilla tässä kevään aikana. Mutta sen pidemmittä puheitta, eiköhän vaan lähdetä katsoa, että miten toi jäätelöburgeri syntyi. Ihan ekaksi sä tarvit pullia. Mä ite käytin tommosia valmiispakastepullia, mutta tietenkin sä voit myös leipoa omat pullat. Mä paistoin noin uunissa ja ripottelin siihen päälle seesamin siemeniä, joka sai nää näyttää sit enemmän sämpylöiltä kuin tavallisilta pullilta. Sen jälkeen halkaistaan toi pulla keskeltä kahtia. Se voi jättää myös vähän kiinni siinä, tai sit halkaista kokonaan ihan miten tykkää. Ensimmäinen täytevaihtoehto on salmiakkijäätelö ja mä laitoin sitä vaan tonne tommosen pallon väliin sekä lisäsin hilloa ja vadelmia. Ja tää oli tosi hyvä yhdistelmä. Ton jäätelöpallon voi myös leikata jollain muotilla, mut mun mielestä toi tuli paljon kätevämmin ihan vaan tommosella jäätelökauhalla otettuna. Sitten toinen makuvaihtoehto on mansikka ja samalla lailla vaan jäätelöpallo tonne burgerin väliin. Ja sit mä laitoin tänne myös keksin, mikä voisi vähän niinku kuvastaa juustoa, joka yleensä burgereissa on. Ja sit tähänkin tuli hilloa ja myös tää oli mun mielestä tosi hyvä yhdistelmä. Hauskana koristeena mä lisäsin vielä tohon tommoset liput tohon päälle. Tää vikamaku oli ihan uusi mulle, eli hedelmäkarkki, mutta toi oli tosi hyvää ja kans toi kinuskikastike sopi siihen ihan älyttömän hyvin. Eli mä vaan lisäsin tohon jäätelön päälle kinuskikastiketta. Ja toiseen mä laitoin kanssa ton keksin juustoksi myös mukaan. Mutta tässä näkyy nämä kaikki valmiit burgerit. Tää voisi sopia vaikka ystävänpäivään, joka on pian tulossa. Suosittelen oikeasti lämpimästi kokeilemaan, sillä ne oli ihan törkeen hyviä. Mutta kiitos kun katsoit videon, toivottavasti tykkäsit ja me nähdään sitten taas mun ensi videossa. Heippa!